Ei vielä oot saamallis, mikä meininki siellä on, mun nimeni OkkiPlayz, tervetuloa mun kanavaan ensimmäisen season 9 videon pariin. Tänään tuli tosiaan uusi season 9, te varmaan kaikki tiedätte sen, mutta mä haluaisin vielä niinku oman mielipiteen antaa teille käymällä kaikki nämä uudistukset läpi ja vähän kertoa teille vähän yksityisasioita, mitä kaikki ei välttämättä tiedä. Joten mennään ihmeessä kattoo suoraan ineen, että tästä ensinnäkin tää on muuttunut sikana. Esim. Tää alku, tää, missä pitää valita, että meiltä Save the World, Battle Royale vai Creative. Mä otan mennä Battle Royale, mennään katsoa WhatsApp case. Mä oon sit ostanut battepassin tälleen, kaikki on ostettu, mutta mä otan teille kaikille vielä uusikseen. Ensinnäkin tausta on vaihtunut. Voidaan katsoa nopea tästä nopea tää. Voidaan katsoa se jotenkin sitten, tästä varmaan, joo. Eikö mitä? Tässä, kattokaa, katsotaan tää nopea. Tätä mä en voi nähdä vielä kertaakaan. Wow. Mä olisin tuolla ainakin yksin chillisti. Chilling killing! Oh. Ovi sulkeutu taakse ja noin me enää mennä pois sieltä, mutta on kaikki mitä ne tarvitsee siellä. Kaikki pelit, meillä kaikki tuolla mitä ne tarvitsee on siellä. Banaani ja bambiskini. Ei oo ruokaa, nyt se kattoo banaaneita, oh! Vallis, jos safkaa banaanin. Mikä? Aa, tää on tää! Holy, täällä tehdään Thorilt, Endgameista Thor, you know? Ihan saada vähän lihonut tälleen, varta kasvanut. Future is yours. Tulevaisuus on sun kädessä. Fortnite season 9. Wow. Otetaan musiikki pois nopea päältä. Mulla on pakko sanoa teille ekaksi, että kuten huomaatte, tää ihan niinku eri. Voidaan käyttää battepassi ihan kautta kaikki läpi, mutta mä sanon teille sen, että siis ihan eri keissi kyseessä. Kyseessä ei oo mikään niinku... Viimeinen video oli silleen, että joo, että mä spekuloin jotenkin silleen, että... Että tulisi tavallaan se vanha, se ensimmäinen mappi takas, mutta tietenkin just toisten päin. Nyt me ollaan jossain tyyli jossain 2010-luvulla. Että kaikki, me laitan kohteelle lopussa sen kaikki, mitä mappi näyttää tälleen, mutta sitä ennen mennä katsoa, mitä meidän battepassista löytyy, mitä mä kerron ostaa jo. Eli tästä löytyy nämä Rockskini. Mä en, siis mun oikein se, mä kerron tämän battepassin esityksen jälkeen kaikki teille, että mitä mieltä mä oon tästä battipassista ja tästä seasonista. Sika isoja uutisia on tullut, uudistuksia on tullut tähän seasoniin. Mutta tää on ihan skinny chilli, tästä mä en oikein tykkää. Mut mä haluan myös, että laitetaan joka ikinen kommentti, että mitä mieltä sä oot. Onks tää battipass sun mielestä hyvä, onko season 9 sun mielestä hyvä, mitä mieltä sä oot tästä. Mä tiedän, kaikki uudistukset ei oo aina ihan chillejä, niihin mitä tottuu. Ja ennen kuin sä totut, niin sä et oikein tykkää, mut yrittäkää, jos te tykkäätte Fortniteista, niin te voitte yrittää tykätä siitä myös. Joo. Mä otan kaikki niin nämä tärkeimmät tavallaan jutut, V-vakseja saa tottakai. Sit tää oli ihan chilli, tätä mä käytän tällä hetkellä. Mut nää, all the damn Ripe Reapers. Mä laitan kohteelle, mulla on käytössä tää, siis oh my god, mitä uudistus, oh lord. Tässä on V-vakseja saa, jee, yeah, tarvittavaa viime. Tää oli just tää tanssi. Vitsi hauska! Toi just silleen, että kun tapaa jonkun, tai joku teammate tappaa jonkun, semmoisi silleen vitsikö, tää glider ihan chilli, ihan skid chilli, skid chilli, skid chilli. Tää on tää Thor, Bunker Jonesy. Skid chillin näköinen, liikkuuko tää parta samalla, mä en tiedä. Mä rakastan tätä, mun mielestä tää on tosi hieno. Otetaan kommenttiin, onks tää sun mielestä tähän läppä? Missä lukee I am banana vai? I am ban... Varmaan banana, joo. Sit pikku glideri tähän väliin, chillin killing. Nää loading screen, no nyt alkoi vaihtua, joo. Tääkin näkyy vähän reaktio, eli tää reagoi sitten pelin myötä jotenkin. Wrappi, ihan nice. Petti, no okei, vähän, kato, kuten huomaatte, kaikki on niinku kehittynyt, että teollisuus on kehittynyt, kaikki robotit tälleen, tosi paljon metallia me nähdään uudessa mapissa, jonka tuutte näkemään ihan kohta. Wrappi. Tääkin liikkuu näköjään, voi käydä eteenpäin samalla, kun tekee tänne emotin. Kana, kun mä tapaa bammin, mä teen tolla, jona on se, baby. V-box ja frisbee, flying disc, chilling killing. No jaa. Ehkä tulee käyttöön sille Thorille just tää. Tän akse ehkä, chillisti. Mut joo, sit wrappi taas, ihan chillin killin keissi, nice. Vähän niinku fail, you know. Uff, tää skinni, tää on Vega. Yks mun lemppareista tällä hetkellä.
mun leppareitten Thorin sen trollin jälkeen. Tää on mun mielestä tosi hienoa. Mä tykkään niinku yksinkertaisista skineistä, mutta mä harmittaa, että tässä ei ole niin paljon yksinkertaisia juttuja. Skine ei tullut tänkaan. Tää on ihan chilli. Mikrofoni. Ihan chillin killin keissi. Wrappei löytyy, mitäs muuten? Oo, oh, Sign Spinner tuntuu hyvältä olla täällä. Tuntuu hyvältä olla täällä. Victory Royale, kyllä te tiedätte, tilaa mun kanava muuten. Jos et oo vielä tilannut, se ei maksa sulle mitään. Ja käytä mun item shopi koodia, jos on lähtenyt pois sun item shopista. Joo, se oli ihan chill emotti. Toinen frisbee, nice. Tääkin on ihan chill skinny. Mä tykkään tästä. Yksinkertainen. Tätäkö mä kyllä nää värit on jotenkin chillei. Tulee mieleen se cube, mitä oli silloin muistettavasti aikoina, se iso cube, mikä lähti liikkuun tosta. Mikä toi nyt on? Paradises, joo. Loading screen, tää on nätti. Tää on toinen, ooo, salamoi vielä, chillin killin case. Nää on hienoja nää gliderit, mutta mä toivon vain, että nää ei pidä paljon ääntä, koska me ollaan nähty season 3 batteen vai season 4 battepassista, kun oli omega-kausi. Ne gliderit, mitä sai battepassista, niin ne oikeesti piti sikana ääntä, mitä mä en sit jaksanut. Tän takia mä eikö käyttää niitä, mut okei, sit taas jotain tollaista. Ouh, nice. Aa, tää on liikkuva. Nice. Eli animoitu. Demi. Tääkin kato, okei, tähän asti tää on ollut tosta yksinkertainen. Tää on sika niinku, you know what it is, baby. Sika nice. Mut tähänkin tulee näkyy jotain tehtäviä, minkään saa jotain niinku pikaksia tai jotain varmaan sen kanssa sitten. Ihan chilli. Ooh, sika kova. Chilling killing case on täällä, mitä sä mietit tää? Kova. Sitten vika. Tääkin on reakti, eikö tää animoitu, ihan chilli. Tää on sitten siihen ekaa niinku tähän, se toinen versio. Vähän näyttää Transformersilta, mut tää oli pettymys mun mielestä. Tää eka modi on ihan ok. Mut sit kun tää alkaa muuttua robotiksi tälleen, mun mielestä mä en oikein digannut tästä. Laitetaan kommenttiin, mitä mieltä sä oot tästä. Battepassista kokonaan, onks tää sun mielestä niinku tier 100 sen arvoinen skini? Mun mielestä ei oo. Mut ainakin 11 niinku muoto tästä tulee. Tulta vähän animoituu. No tää sininen ja vihreä modi on ihan sikas chillin näköinen. Mut silleen mä en tiedä. Mut joo. Challenge, tuli tällainen uusi Fortnite challenge, tästä mä en tiedä oikein mikä tää on. Pitää kertaa pelin aikana palapeliä ja sitten tästä tulee joku tavallaan vihje liittyen ensi seasoniin tai jotain ihan chillin. Joka päivä tulee varmaan uusi, näitä on ihan sikana, terve vaan. Sitten Utopia. Kaikki challengeit tulee tänne. Mitä muut me löydetään tähän, mitä me täällä tänka. Harmonic Access! Terve kaikille! Niin, tähän pitää kertaa 45 palipelejä. Mitä pelipaloi? Kyllä te ymmärsitte. Wow! Nätti. Sukat siihen vielä chillin näköinen. Okei, okay, tää on ihan sikini. Mitä tästä saa? Backblingi, skidi iso. Ihan nätti. Tässäkin pitää kertaa niitä pelipaloja. Mitä tästä saa? Tästä on banaani. Ui vitsi vaan lisää se keippi vielä. Terve vaan. Vitsi, siis tähän asti on ollut. Siis jotenkin battepass on ihan ok. Backblingi, chillin, killing case. I see you baby. Kiitos paljon tästä. Tästä on jotain näköä tällaista. Okei, tää näyttää vähän tutulta jostain muut. No, tää on jo. Siis tästä ihan sikana kaikkea. Wow. Sika hieno. Mä en tiedä, mä en aikaisemmin, mä eka kertaa kun mä näen. Mä vaan lisää tuun käyttää tätä niin paljon, että mä just mietin, että mulla ei yhtään niinku punaista hakkuu tavallaan. Vitsin noin. No nää muut te tiiätte jo, ei kun nää tätä te ette tiiä. Keippi näkee, tälläkin se onko aksel, mä vähän samat kuin äskenen. Okei, nyt me lähtiin kaikki. Lokkeri, nyt mulla on nää käytössä, voidaan käyttää joku backblingi. No backblingi ei oikein sovi tähän, mutta voidaan nyt mennä item shopiin näyttää vieläkin samat. Muistakaa laittaa Dokketas item shopiin tässä support creator kohdassa Dokketas. Se ei maksa teille mitään, se vaan auttaa mua tekemään teille giveawayta ja kaikkea muuta arvontaa mun Instagramin puolella. Nyt ei muuta mitään muuta, kun mennään katsoa WhatsApp case. Eka solmatsi. Nyt me haetaan mitään voittoa. Me haetaan nyt just semmoista, että nyt mä haluan näyttää teille mitä uusi mappi, mitä uusi tiltteet. Huom, tiltteet tuli takas, kyllä vain. Se ei tullut, se vanha versio ei tullut takas, mutta nyt tuli. Te näette kohta. Nojatkaa taaksepäin, tykätkää tästä videosta, mutta jos et ole vielä tykännyt, se ei maksa myöskään teille mitään, okei. Okay. Oh, chillin näköinen keissi, kyl sä tiedät, kun mä tuun ine. Banaani. Tosi paljon uudistuksia on tullut mappiinkin. Tosi paljon. Ja varsinkin isoin uudistus mun mielestä on se, että pumppu, niinku peruspumppu on lähtenyt pois. Sekä vihreä ja sininen
Liila että Legendary, eli siis kultainen lähti pois. Ja nyt tuli koko ajan kokonaan uusi pumppu tilalle. Mut kattokaa nää, ihan sikanätit. Mitä mieltä olette näistä? Mun mielestä nää on sikahienot. Joo, nyt voidaan katsoa mappia. Kaikki mun näyttää samalta, mut ne on tiltteet kuten huomaatte. Ja mega malli plus tämä on vaihtunut. Voidaan mennä vaikka mennä tilttiin. Siellä ei oikein pysty selviämään, mä kerron, mutta tässä on tällainen vuodistorata-tyyppinen juttu. Että sä tavallaan pystyt kiertämään niinku retailis tänne asti. Ja pystyt kiertämään myös tiltin sisällä ja retailin sisällä myös, kattokaa. Eli tavallaan keissi on siis tormenee silleen, että tänne on tullut joku, tietsä, joku äijä. Aa, kattokaa, tuossa lootlegis vedet tässä niinku virtaa tänne. Okei, kattokaa, toi... Mikä toi putki tossa on, siitä tulee virtaa tälle, että nää kaikki nää niinku... Kyllä tää on hienon näköinen tää uusi tiltti. Mut ainoa miinus juttu tässä on se, että ei saa oikein hakattua puuta. Tässä on ainoa puut yli, mitä koko tiltistä löytyy. Et se on ainoa huono juttu, mitä mä löysin. Ehkä tästä tulee voittaa, ei voi tietää. Eli tällä aseella ei oo ihana aloittaa. Mä haluan näyttää teille myös sen uuden pummin, jotta saa näyttää sitä jotenkin teille sitä. Jotenkin. Ja granaatit tuli takaisin tälle tiedoksi. Mutta ainakin näette miltä tiltti näyttää. Voidaan kokeilla noit, jos me... Täällä on äijä kyllä jossain. Iso pottu tässä nopeammin. Dips keissi. Mut nää hako on kyllä ihan sikahieno. Siihen mulla on pakko antaa pointsit näille. Anna mulle joku pumppu. Eikä, drangani. Ei se mitään. Mut tässä vaiheessa sä voit kirjoittaa alas sun mielipiteen myös tästä tiltteristä, kun oot kirjoittanut season... tästä kokonaan niinku... Yleensä totten seasonista MPn. Haluan kuulla ehdottomasti teiltä mielipiteenne. Jokainen mielipite on tärkeä meille. Eikä tappo saatiin seasonin sitten. Mulla oli bannakin siellä jossain, mutta en myötiäksi ettei. En mä tästä voittoa välttämättä. Mä haluan saada teille näyttää sitten uutta pika-aksee. Ei uutta pika, vaan uutta pumppua, mutta en mä oikein saa sitä löydettyä mistään. Okei, oi vitsi! Mikä tuuri metkit! Okei, kyllä mä näköjään vielä kauemmin kestää, mutta kattokaa kun hieno näköistä. Kaikki hampparit, mamparit, kaikki laaserivallot, kaikki löytyy. Et kyllähän tää mennyt vähän niinku eteenpäin tää. Mä tuun, bro. Älä huoli. Ai siitä tulee äijä, okei. Näyttää siltä, ettei hyvältä näytä. Kattokaa, ei mulla yhtään matskua. Näyttäkö mikä taktiikka? Kattokaa, kellä ei... Karkuva rohkeasti. Jos minut mä saisin sen uuden, näytettyyn sen uuden. Mut kellään ei vaan ole mitään matskua. Se on ainoa huono juttu tässä uudessa tiltissä. Muuten tässä ei ole mitään hätää, mutta se on vaan se ainoa huono juttu. Okei, hissi. No eipä nyt vieläkään. Tällä voi lähteä käyttöön. Check me out, boom, bam, bam, badabapum. Okei, siellä on, nyt mä yritän löytää tälle sen uuden pumpun. Tähän samalle videolle, jos mä please mä löydän sen, please antakaa mun löytää se. Liide! Kattokaa, niinku metallia pelkästään. Ennen oli sitä huonekaluja tälleen, nyt ei oo niitäkään edes. Et se on ainoa huono juttu, mitä mä ainakin tiedän. Okei, mennään katsoa alakertoa, jos siellä on jotain. Nami, mitä mä löytän vielä. Nyt mennään tänne katsoa. Tänne joku nopeusrajoitus näkyy 20, okei. En mä nyt varmaan dippa, mulla on aika vähän HP. Pumppu, please, anna mulle se uusi pumppu jostain. Mikä tää on? Aa. Kattokaa. Tänkin mä näytin teille tästä nopeita, voin näyttää. Ei päässyt sillä oikein mihinkään. Kaikki on varmaan vienyt sen pumpun, uuden pumpun jo. Se on vaan niin
Kuten näette, tää on niinku modernisoitu tää koko peli. Täällä on äijii vielä. Kaiken lisäksi. Oho, nyt kato. Tää. Ja tossa oli noita lanspäreikin. Chillisti päästi tänne. Ota heti jos. Ehkä tästä tulee voittopeli, mutta me ei haeta mitään voittoa. Tää ampuu siis sika kauas. Kuten huomaatte, se on tollanen vähän niinku... Okei, mä en yhtään miettinyt, että voisin niinku näin kauas selvinnyt tästä. Tästä pitää olla, tää pitää olla lyhyt video, mutta... Karta, ehkä tästä tulee jotain. Mä epäilen suuresti, että tiltistä on... Mikä toi ääni oli? Pelottava. Mut kuten huomaat, tää pumppu ampuu niin kauas. Siis oikeesti niin kauas. Mut kattokaa, mä oon tappanut 3 äijää ja mulla on noin vähän matkua vieläkin, vaikka mä oon hakannut tässä samalla itekin. Tilteet, neotilteet. Ei oo mitään tilteet tavarissa enää, nyt on vaan neotiltteri. Muutoksia nähdään. Tuuppa jostain pois. Mennään ine. Mä laitan nääkin nopee teille. Jos me nyt... Bounce padit. Eipä saa onneksi tää. Follomagee näistä. Okei, nyt mennä katsoa, jos täällä ketään jotain ihmisiä. Aha. Check this out. Aaaa, se sai mut, se on quick. Ei mitään, mä ainakin mun mielestä otin teille kaiken mahdollisen jutun uudesta mapista. Voidaan vielä katsoa tästä, voi näyttää teille vielä tän megamalli. Ja tähän paraisi on tullut tällainen pikku mökki. Kaikki sellaiset pikku mökki, pikku detailt on muuttunut tästä. Mutta ei, kiitos vaan sulle, että katsoit tämän videon tähän asti. Laita ilmoitukset päälle, koska mulla tulee joka päivä uusi videokello. Arkisin kello on 14.00 tai 13.00, jompi kumpi tai sit välistä. Ja viikonloppuista tulee kello 7. Pistä kaikki ylös, mennään ensi videon parissa. Kiitos vaan sulle, että katsoit tämän videon. Se olisi peace and love, baby. Käytä itemshopissa koodia dokka tas, baby.